vaan jonopyörää mennään. Tänään vasta näki ensimmäisen kerran, kun näki tällainen mustakin tänään ekaa kertaa, niin sinne täytyy varovaisuutta noudattaa ja sitten amerikkalaisia autoja ja tämä ihan semmoinen jopa luokkana mennään lekeästi autoja. Ja Harrin perään sitten lähtee numerolla 5. Jarvisien konekuljetus, trailereita ja kuormaperää kaikille näin. Kirjoitteli siinä numerolla 5 lähtenyt Tero Heikkilä. Heikkilän jälkeen lähtee sitten, voisiko taas Seikossakin hyvillä sijoituksilla reitille ja oli lähellä ottaa paaliin kiinni, mutta se oli muutamista villeistä kiinni ja kyllä kirjoittamaan. Sitten 100 tulee kuitenkin Tuukka Kuusisto ja Hapulle laitettu tonne kyllä haju ihan omalle paikalle, mutta Tuukka Kuusisto on pienurheiluautoilija TMP E3. Pääsy ja Tuukkakin on hyvin tuossa kokonaissakassa 14 ajaa sitten Timillä ja pojat Rengas Saveva Vuotari Oy, Kiinteistö Oy. Päivää kaikille, näin kirjoitti kilpailijan numerolla 11. Myös Toropaisen Jari, joka siellä menee Pemarillaan eteenpäin. Mukavaa kilpailua viikonloppua kaikille. Hänen lähtiessä numerolla 13. Jaakko Saarinen, Nokian urheiluautoilija BMW 125. Järjestäjälle näin kirjoittelee Jaakko Saarinen. Ja tuolta Saksaselle tullut aika 3-5 tänne luettavaksi. Samoin koskee myös numero 15 Janne Vesanen Juja-tiimi. Pitkärandaan ajava Janne Vesanen. Luokan 14 kuljettaja, mutta ei hänkään ole näköistä. Aikojen pohjalta tosiaan Harri Pitkäranta kädessä 3.28 Saksanen 3 reitille lähtee menemään. Ja Junttilan jälkeen sitten numerolla 4 Salkolaiselle kiitos. Ja kaikille terveiset näin. On kuljettaja 32 vuotta Seinäjoelta Markku Salo, Etelä-Pohjanmaan konetyö. Matka Peurahti, Tulla Reitin, Energy, Tommy Burns, Hemppa Juhani. Ilvesoksan Jalmarilta ei tikettiä ole tullut, eikä myös Hemppa Hosionaho. Monessa nimessä tämmönen tuleva. Tosiaan sinne Hemppa Hosionaho painelee menemään omalla tiimaan. Toisella Pemarilla tuolle pitkälle loivasti vasemmalle pakottavalle teollisuustielle. Näin on.
BMW 328 puhuva Latitekin mainokset kyljessä ja Niko Pihlajaniemi. Nikon perään sitten lähtee numero 23. Sitten kilpailusuoritus päälle 23 Tuomo Pallola ja Rebel Racing. Saikan Timo Turva ykkösellä lähtee tuolta rataa kiertämään ja tsekataan mikä siellä on. Sen jälkeen päästään Tuomo Palolla reissuun. Ei ole mikään tietoja, ei ole radioyhteyttä tuonne reitille, että mitä siellä sitten. Näin sinne lähti sitten Tuomo Palola omaa suoritustaan tekemään ja Rebel Racing tiimin kuljettaa. Kuronen ja Kurosella on joku kyydissäkin siellä. Numerolla 25 lähtee sitten Juho Similä. Tämä on voittoa lähdetään hakemaan ryttyjä ja mukavaa kisapäivää kaikille. 45. Numerolla 26 reitin lähtee Jaakko Sirviö Lakeuden urheiluautoilijoista Volvo 2 ja 20 DL:llä. Varusmies 20 Hauki Putaalta kotoisin ja Kompo Racing erityisen läkittää tuolta pitkää maturia tuonne Teollisuustietä eteenpäin. Numerolla 20 työelämä on takana, taakse jäänyttä elämää ikävään. Näin Kari Silvennoinen Nokian urheiluautoilijoista. Sitten 28 numerolla lähtee Matias Päivärinta. Mennään sitten numerolla tosiaan Matias Päivärinta BMW 325 joka paikan höylä 34 B Kemisat ja Ville R. Kemin sähköhuolto ja 28. Siinä on tuo 29 Henri Pöösi ja Nelostien korjaamo maaliin päätös 2 kertaa. Siinä on 20 kilpaa. Numeroa 30 reitille lähtee sitten Matti Löytyn Oja reitille.